Terveys Indres katsojat. Solvers julkisti tänään ensimmäisen vuosipuoliskon tuloksensa ja mulla on yhtiön toimitusjohtaja Stefan Nyström. Terve Stefan. Terve. Aletaan tuosta H1-tuloksesta. Miten teillä alkuvuosi sujui? kyllä se mun mielestä meni ihan ok, että, että, että tulos oli, oli tota 7,5 ebit ebit ja, ebit ja tota, Meillä oli pientä kasvua, että, että tota, siinä mielessä tässä markkinatilanteessa voi sanoa, että ihan ok. Mietitään tuota kannattavuutta tuossa alkuvuosipuoliskolla laski. Sinänsä odotetusti vertailukaudesta, jos katsotaan kuluja, niin palkkainflaatiota nyt on kaikkialla, mutta toisaalta taas niin kuin kasvu, kasvu on maltillisempaa. Onko oikea tulkinta tässä että nykyisessä? markkinaympäristössä hintojen nostaminen on, on vaikeaa ja sitä kautta tavallaan tiettyä kannattavuuspainetta sieltä tulee. Joo, se on totta ja sitten tietysti se, että projektia tietysti on nyt niin kuin vähemmän, että kyllähän se kilpailu niin kuin on kiristynyt. Vaikka se pääsääntöisesti koskee tietysti asun, asuntorakentamista ja liike- ja toimistorakentamista, mutta kyllähän se vähän niin kuin Tulee sitten muuallekin, että esimerkiksi julkiset hankinnat ja, ja, ja tota esimerkiksi tämmöiset liike- ja toimistopuolen hankkeet siellä, niin voidaan nähdä kyllä aika kovaa kilpailua, että hinta laskee. Kyllä. Öö, on selvää tässä viimeistä tuloskaudella ollut, että talous on, on heik heikommassa kuin aikaisemmin. Miten pystyisit kommentoimaan tuota teidän kysyntätilannetta? Näkyykö tämä muuttunut talousympäristö erityisen selkeästi esimerkiksi yksityisellä sektorilla? Toisaalta miten julkinen puoli kysy kysyntä toimii? No, tilauskanta on, on, on kyllä niin pysynyt aika hyvänä. Se on kyllä vähän laskenut, mutta kuitenkin ollaan saatu ö, ihan semmoisia merkittäviä projektejakin. Mutta kyllähän se tietysti näkee, näkyy tietyssä yksiköissä, että että on vähemmän, just nimenomaan tällä niin liike- ja toimistopuolella ja, ja ehkä, ehkä tota yksityisellä puolella erityisesti, niin se on kyllä aika matalalla tasolla ne investoinnit siellä. Sitten jos mietitään toisaalta Ruotsin tilannetta, siellä teki se Pohjois-Ruotsin investointiaktiviteetti on, on, ollut pitkään korkealla ja siellä on, tiedetään, että siellä on pitkälle hyvää investointinäkymää, niin miten tämä alue tämmöisessä ympäristössä, onko siellä kysynnässä näkynyt vaihteluja vai, vai vetääkö ne isot investointeet edelleen? Kyllä ne vetää, että sanotaan, että, että kyllä siellä on eniten resurssipulaa että, että tota, tällä hetkellä ja se, että miten me saadaan ne kaikki projektit ikään kuin miehitettyä ja, ja siellähän ne asiakkaat siellä niin ovat aika aktiivisia, että, että heillä tulee olemaan isoja projekteja ja, ja, ja resurssointi, ni, niiden resurssointi on, on ha, niin kuin heille myös haastava. Että tota, ainakin toistaiseksi ne etenee ihan suunnitelmien mukaisesti. Jos vedetään sitten näiden kaikkien kommenttien pohjalta yhteen tuota lähitulevaisuuden näkymää, eli, eli tietää, että tiettyä kysyntä pehmeyttä on, kilpailutilanne on, on hieman hankalampi, mutta sanoitte, että tilauskanta on hyvällä tasolla, niin... Niin millaisia odotuksia teillä on loppuvuodelle ja ehkä jopa ensi vuoteen katsottaessa? No se riippuu tietysti vähän, että miten tämä tilanne kehittyy. Että nythän esimerkiksi tämä skolbarometri tota, Q3, niin siellä nähtiin, että, että tilaukset verrattuna viime kvartaaliin ja viime vuoden saman kvartaaliin niin ovat laskeneet, mutta ehkä ei niin paljon. Että kyllä mun me mielestä tämä niin aika paljon nyt on kiinni siitä, että mi miten syvä lama tästä tulee että tota, ja miten pitkä. Että tällä hetkellä kuitenkin muutos on, on, ollut aika pieni, niin kuin sanotaan nyt tämä loppuvuosi ja sitten tämä alkuvuosi, niin, niin, niin tota, mutta en osaa tietysti ennustaa, että miten se nyt sitten muuttuu. Jotenkin tuntuu, että se mitä puhuttiin vuosi sitten, niin lama on lyhyt ja, ja tota, ei niin syvä, niin voi olla, että nyt on semmoisia merkkejä, että se voi olla, että se on vähän pidempikin. Nämä tietenkin vaikuttaa orgaaniseen kasvuun. Teillä tietenkin strategiassa myös epäorgaaninen kasvu, eli yritysostot on, on, on yksi keskeinen tekijä. Teillä on vahva kassa, näin analytikon silmiin sanoisin, että siellä on tasessa vähän tehostamisen varaa vai... vai Onko teillä suunnitelmia säilyttää vahvaa kanssa johonkin muun on, tarkoitukseen? Joo, on tarkoitus kyllä tehdä yrityskauppoja ja tietysti me ollaan olleet vähän varovaisempia nyt kun on tämmöiset ajat. Ja, ja sitten tietysti kun on ostokohteita ja sitten mahdollisesti heilläkin estimaatit eivät päde, niin, kun pääde, niin, niin, niin tota, kestää vähän kauemmin saada ne maaliin. Mutta mä uskon kyllä, että me tulemme tekemään muutama kauppa vielä tänä vuonna. Että tarkoitus on kyllä käyttää ne rahat nimenomaan yrityskauppoihin. Juuri näin. Tota, onko siellä jotain erityisiä palvelualoita tällä hetkellä, mihin te erityisesti haluatte laajentua ja onko jotain maantieteellisiä eroavaisuuksia Suomi Räsurs, tai maasti muualle? No tietysti se Pohjois-Ruotsi on kyllä kiinnostava ja, ja tota, ehkä semmoset, <höhö> semmoista osaamista, mitä niin kuin, missä on edelleen kysyntää, että tämä nyt voi sanoa liiket, ja toimistosuunnittelu ja asuntosuunnittelu ei, ei hirveästi kiinnosta. Ymmärrettävästi näin. Että, tota, mutta, mutta kyllä löytyy niin paljon ostettavaa, että pitää vaan niin valita ne oikeat. Kyllä, jäädään seuraamaan, mitä, mitä, mitä te löydätte. Kiitos haastattelusta. Kiitos.